Tällä videolla käsitellään yleisiä pohjavesinäytteenottoon liittyviä asioita sekä esitellään pohjavesikäyttöön soveltavan passiivisen näytteenottimen toimintaa. Pohjavedellä tarkoitetaan vettä, joka kulkee maa- ja kallioperässä olevissa avoimissa tiloissa. Kyseessä ei ole siis maanalainen järvi, vaan maanalaisissa huokosissa esiintyvää vettä. Pohjavettä muodostuu sade- ja pintavesistä, josta ne imeytyvät alueille, joissa maaperä on karkearakenteista. Suotautuessaan maa-aineksen läpi vesi samalla puhdistuu. Suomessa tyypillisesti hiekkaharjut ja reunamuodostumat ovat pohjavesialueita. Pohjavesialueet ovat mahdollistaneet ihmisyhteisölle puhdasta vettä, mutta teollistumisen ja kasvavan asutuksen myötä niiden tila on päässyt heikentymään. Tämän takia myös niiden suojelutarve on kasvanut. Pohjavesiä tutkittaessa on tiedettävä tutkimuksen lähtökohta, tarkoitus ja tavoite. Pohjavesialueen taustat tulee tietää. Mikä on itse pohjavesialueen rakenne? Mitkä ovat pohjaveden virtaussuunnat? Tai onko pohjavesi kerrostunutta? Mitä saastuttavia toimia pohjavesialueella on? Onko alueella esimerkiksi tehtaita tai muita riskitekijöitä? Mitä ainetta pohjaveteen mahdollisesti on päässyt? Miten aine käyttäytyy pohjavedessä? Onko aine vettä kevyempää vai raskaampaa? Pohjavesiputket ovat maahan porattuja putkia, joiden alaosassa on vettä lävitse päästävä siivilä. Pohjavesiputkien rakenteita ja materiaaleja on olemassa erilaisille käyttötarkoituksille, esimerkiksi tutkittavan haitta-aineen mukaan. Putken rakennusmateriaali ei saa häiritä näytteenoton tuloksia. Tästä syystä putket ovat useasti valmistettu PEH-muovista. Teräs- tai rautaputket soveltavat ruostumisen takia vain pinnan korkeusmittauksia varten. Pohjavesiputket yleensä asennetaan niin, että ne ovat maanpinnalta aina kallioperään saakka. Putken asennuksesta tehdään myös aina putkikortti, jossa on tärkeimmät tiedot putkesta, kuten esimerkiksi putken ja siivilän pituudet, koordinaatit, tiedot maalajista sekä pohjaveden pinnan korkeus putken asennushetkellä. Itse pohjavesiputken ulkopuolelle asennetaan lukittava teräksinen suojaputki. Suomessa tietoa pohjavesiputkista ja muista pohjaveden havaintopisteistä löytyy ympäristötietokannoista, kuten pohjavesitietojärjestelmästä. Työskentely pohjavesiputkella aloitetaan aina mittaamalla pohjaveden pinnan korkeus ja putken syvyys. Mittaukset tulee tehdä itse muovisen havaintoputken yläreunasta, ei teräksisen suojaputken yläreunasta. Mittaustiedot merkitään ylös näytteenottopöytäkirjaan. Muut tiedot putkesta, kuten putken yläpään korkeus merenpinnasta sekä maanpinnan korkeus, saadaan putkikortista. Pääsääntöisesti pohjavettä nostetaan pumppaamalla. Pumppuja on saatavilla erilaisia eri käyttötarkoituksille. Ennen näytteenottoa pohjavettä tulee esipumpata. Tällä varmistetaan, että putkessa oleva vesi ei ole siellä seissutta ja että se varmasti edustaa itse pohjavettä. Jo esipumppaus tehdään halutulta näytteenottosyvyydeltä. Esipumppaus aloitetaan 8-10 litraa minuutissa pumppausnopeudella vähintään 5 minuutin ajan tai niin kauas kunnes vesi kirkastuu. Veden kirkastumisen jälkeen pumppaustehoa voidaan lisätä ja putkea pumpataan vielä vähintään 15 minuutin ajan ennen itse näytteenottoa. Kokonaispumpausaika on siis vähintään 20 minuuttia, jonka aikana vettä nostetaan 100-300 litraa. Näin vesi putkessa on vaihtunut useaan otteeseen. Kun esipumppaus on tehty, voidaan itse pohjavesinäytteenotto aloittaa. Pullot yleisesti täytetään niin, että veden annetaan valua useita kertoja pullon tilavuuden verran. Näin näytepullo huuhtoutuu näytteenoton yhteydessä. Jos pullot ovat erikoiskäsiteltyjä tai niihin on etukäteen lisätty kemikaaleja, ei huuhtelua tehdä. Se, minkälaisia näytepulloja käytetään, on riippuvainen siitä, mitä analyysejä näytteestä tehdään. Pullot tulee aina täyttää laboratoriolta saatujen ohjeiden mukaisesti. Näytteiden tulee myös säilyä muuttumattomina analyyseihin saakka. Tämän takia joissain tapauksissa näytteet tulee kestävöidä. Esimerkiksi happinäytteet saastetaan kemiallisesti heti näytteenoton jälkeen. On myös muuttujia, jotka tulee analysoida kenttämittareiden avulla mahdollisimman nopeasti. Esimerkiksi pohjaveden lämpötilaa ei voida kestävöidä, joten se tulee aina mitata kentällä. Suunnitelman mukaan vedestä voidaan tehdä myös muita kenttämittauksia, kuten veden pH-arvoa tai sähkön johtavuutta niille soveltuvilla mittareilla. Kenttämitatut arvot mitataan ylös näytteenottopöytäkirjaan. Myös aistinvaraisia havaintoja, kuten veden hajua, on hyvä merkitä pöytäkirjaan. Pohjavesiputkista näytteitä voidaan kerätä myös noutimilla, joita voidaan käyttää esimerkiksi putken vesiantoisuuden ollessa huono, näytteenottosyvyyden ollessa liian syvää pumppausta varten, tai jos vettä halutaan tietyltä syvyydeltä tai vesikerrostumasta. Noutimia käytetään myös haihtuvia yhdisteitä tutkittaessa.
Noutimilla kuitenkin saadaan vain pieniä näytemääriä, sekä niiden käyttäminen voi sotkea putkessa olevat vesikerrostumat. Tilanteen mukaan pohjavesinäytteitä voidaan myös ottaa muistakin kohteista kuin havaintoputkista. Esimerkiksi lähteistä näytteitä voidaan kerätä suoraan näyteastiaan tai pihakaivoista pohjavettä saadaan suoraan käsipumpulla. Näissä kohteissa tulee myös muistaa esipumppaus, jotta voidaan tutkia itse pohjavesiin muodostuvan vettä. Esimerkiksi 2/3 kaivon vesitilavuudesta tulee esipumpata ennen näytteenottoa veden puhdistamiseksi. Myös pilaantuneiden maiden tutkimuksen yhteydessä tehtäviin koekuoppiin kerääntyneestä pohjavedestä voidaan ottaa pohjavesinäytteitä. Näistä pisteistä näytteitä ottaessa tulosten luotettavuutta ja edustavuutta tulee aina arvioida. Kun tarvittavat näytteet on otettu, kuljetetaan näytteet hyvin pakattuina kylmälaukussa laboratorion analysoitavaksi. Myös analyysilomake on hyvä muistaa toimittaa näytteiden mukana, jotta laboratoriolla tiedetään, mitä näytteistä analysoidaan. Passiivisella näytteenotolla tarkoitetaan menetelmää, jossa veden noutamisen sijasta näytteenotin jätetään tutkittavaan kohteeseen päiviksi tai jopa viikoiksi. Menetelmä perustuu kemiallisiin ja fysikaalisiin reaktioihin keräimen sekä sitä ympäröivän veden ja siinä olevien haitta-aineiden välillä. Passiiviset näytteenottimet ovat aina optimoituja tietyille aineryhmille, kuten VOC- ja PAH-yhdisteille tai fenoleille. Kaakkois-Suomen ammattikorkeakoulun UUMO uusia menetelmiä pohjaveden laadun monitorointiin hankkeessa kehiteltiin kloorifenoleille soveltuva integroiva passiivinen näytteenotin, jonka toimintaa esitellään tässä videossa. Erilaisia passiivisia näytteenottimia on myös kaupallisesti saatavilla. UUMO-hankkeen keräimen toiminta perustuu silikakiekkojen kykyyn kerätä itsensä haitta-aineita, tässä tapauksessa kloorifenoleita. Kiekkoja sijoitetaan keräimeen 3 kappaletta, jossa ne toimivat rinnakkaisina näytteenä toisilleen. Keräin lasketaan halutulle näytteenottosyvyydelle, jossa sitä pidetään 2 viikon ajan. Tänä aikana se kerää itsensä kloorifenoleita eikä vapaita niitä takaisin pohjaveteen. Näytteenottojakson jälkeen keräin käydään noutamassa, jonka jälkeen sen analysointi voidaan aloittaa. Näytteenoton jälkeen keräimet puretaan sekä niissä olevat silikakiekot siirretään dekantterilaseihin, jonka jälkeen kiekkoja aletaan käsitellä kloorifenoleiden eristämiseksi. Laadun varmistamiseksi kiekkoihin lisätään tunnettu määrä sisäistä standardia, jonka avulla menetelmän toimivuutta voidaan arvioida. Esikäsittelyyn liittyy useita työvaiheita, joiden aikana kloorifenolit uutetaan kiekoista ja käsitellään analysoitavaan muotoon. Kiekoista eristetyt kloorifenolit konsentroidaan 1 millilitran tilavuuteen, jonka jälkeen ne voidaan analysoida kaasukromatografi-massaspektrometrillä. Kloorifenolit tunnistetaan laitteen tuottamista kromatogrammeista. Kvantitointia varten käytetään apuna kloorifenolien standardiliuoksia. Rinnakkaisten 3 kiekon tuloksia vertaillaan keskenään ja yhtenäisenä tuloksena ilmoitetaan niiden keskiarvo. Näin tuloksista saadaan luotettavampia. UUMO-hankkeen passiivikeräimen tulokset ovat kuvaus näytteenottoajan haitta-ainekertymästä, eli tässä tapauksessa kuinka paljon 2 viikon aikana pohjavedessä on ollut kloorifenoleita. Passiivikeräintä voidaan käyttää apuna tutkittaessa, liikkuuko pohjavesivirtauksien mukana kloorifenoleita pitkällä ajanjaksolla. Passiivisten näytteenottimien pitkällä näytteenottoajalla on suurempi todennäköisyys havaita haitta-aineita kuin yksittäisellä pumppaamalla tehdyllä näytteenotolla. Lisääntyneen pohjaveden käytön ja ihmisasutuksen takia pohjavesien suojelu ja tutkimustarve on kasvanut. Tutkimuksesta ei kuitenkaan ole hyötyä, jos tulokset eivät edusta pohjaveden todellista tilaa. Oikeaoppisella ja laadukkaalla pohjavesinäytteenotolla ja niistä saadulla tuloksilla pohjavesien tilaa voidaan arvioida sekä mahdollisiin ongelmatilanteisiin reagoida. Pohjavedet ovat erittäin tärkeitä ympäristöjä niin ihmiselle kuin luonnollekin. Siksi niistä tulee pitää hyvää huolta.